Niin kuin morjesta, hyvät kanssaihmiset. Ei olekaan ihan äskettäin nähty, mitä nopeasti tuossa vilkasin viimeistä vlogia, niin on tainnut tulla joskus 7.12. Nyt on 28.5. Ja tässä nyt on tapahtunut tälle välille aika paljon kaikenlaista, että ihmistä vähän väsyttää. Aloitetaan ihan viime päivien tapahtumista. Eli nytten viime lauantaina oli ihan täysin normaali päivä. Emännän kanssa oltiin tässä minun kämpillä ja minä olin konnella istumassa. Viimeinen muistikuva on se, että kävin kupin kahvia, join puoli kuppia. Sen jälkeen muistan sen, että laitoin tietokoneelta Steamista kaikki pelit, mitä oli niin kuin updateissa, niin päivittymään. Mutta sen jälkeen katki ja filmi täysin. Eli olin saanut epilepsiakohtauksen. Ensimmäinen epilepsiakohtaus 8 vuotta. Kun minun epilepsia on siitä jännä, että mulla ei ole minkäännäköisiä tic-oireita, mulla ei juuri tule mitään aura-oloja, niin kun ei mitään ennakkovaroitusta tule, jos mulle tulee epilepsiakohtaus. Niin mä olin ilmeisesti katsonut puhelimesta TikTokia ja olin ruvennut nauramaan sillä tavalla. Emäntä oli toisessa huoneessa sängyllä makoilemassa, niin olin naurannut sillä tavalla, miten mä en niin kun todellakaan yleensä naura. Olin noussut kahtomaan ja joo, mä olin siellä ollut niska tänne taaksepäin ja niin kun vääntänyt itteeni aivan täysin tietokonetuolissa ja hakannut kaikkea mahdollista, mitä ympärillä on. Mitten en onnistunut kuitenkaan hajottamaan. Ja seuraava muistikuva siitä on ambulanssista. Mä olin siis sen jälkeen, kun sitä kohtausta oli kestänyt noin 2-3 minuuttia, niin mä olin noussut vaan seisomaan. Mä olin niin kun jotenkin näyttänyt tälle emännälle, että mene pois eestä. Jotenkin tälle olin yrittänyt sanoa jotain, mutta en ollut saanut sanotuksi mitään järkevää. Sori mies, jos soitan vieläkin, koska me on purru kieleeni. Kieli oli paljon pahemman näköinen vielä viikko sitten tietenkin, mutta nyt se on melkein parantunut. Tuossa on pahin vekki, mitä ennä on. Mutta vieläkin sitä varroa, niin sitä automaattisesti sössöttää. Niin, olin lähtenyt, niin kuin suoraan olin siitä kävellyt ulos. Mulla oli semmonen pinkki, mulla on semmonen pinkki karvahuppari, semmonen kotiolohuppari, semmonen jännä. Niin se päällä, ja sitten mulla oli pelkät bokserit ja sukat. Mä olin kävellyt suoraan ovesta ulos, siis kämpästä ulos. Lähtenyt, kävellyt pihatien ja lähtenyt kävelemään kylälle päin niin kuin tien vartta. Ilman niin kuin mitään, ei mitään älyä päässä. Ja mä olin kävellyt joku 200-250 metriä tuonne. Emäntä oli siis suoraan soittanut ambulanssin. Sitten oli soittanut minun äidille, että mitä hän tekee, koska hän ei ole koskaan nähnyt mulla epilepsiakohtausta. Ja seuraava muistikuva, istun ambulanssissa. Muistan, että katoin sormiani ja sormessa oli laastari, kun olivat hemoglobiini ottanut. Ja muistan, että minun isä kävi siinä ambulanssiovella. Sitten pimmeeksi, en siis saanut uutta kohtausta tai mitään, mutta ei mitään muistikuvaa siitä terveyskeskukselle. Ja terveyskeskuksella on niinku seuraava muistikuva, kun istun tarkkailussa sängyssä ja emäntä istuu siinä lähellä vieressä. Ja sen jälkeen on niinku taas kulkee koko matkan. Että semmonen. Tässä on siis tapahtunut viime aikoina vaikka sun helvettiä. On taas vaikea sanoa, mistä pitäisi aloittaa, koska se mulla kestin yli puoli vuotta työpaikkakiusaamista työpaikassani. Ja asialle ei koskaan tehty mitään. Kukaan ylempi henkilö ei tehnyt asialle mitään, vaikka kaikkien kanssa keskustelin. Ja kun on sana sanaa vastaan, niin sulla ei ole
minkäännäköistä arvoa työntekijänä, sulla ei ole minkäännäköistä arvoa, sun sanalla ei ole mitään merkitystä. Jos toinen työntekijä, joka on paremmassa suosiossa ylemmälle henkilölle, niin hänen sanansa on huomattavasti isompi kuin sinun sana. Sinun sanalla ei ole silloin mitään merkitystä. Muun muassa tämmöisiä. Ja sitten minä uhkasin puhelimessa WhatsApp-viestillä, että minä otan lopputilin, jos tämä homma ei oikeasti tästä ala pikkuhiljaa niin kun toimia, jos tätä ei selvitä tätä asiaa. Ja se otettiin tosissaan. Uhkaus. Siis uhkasin ottaa lopputilin, jos asialla ei tehdä mitään. Niin firma käsitti sen niin, että minä irtisanouduin WhatsApp-viestillä. Ja heillä lukee pienellä präntätyllä teksti, että se on hyväksyttävä irtisanominen, jos näin on. Minä olen ollut yhteyksissä pääluottamusmieheen, liiton lakimieheen, lakimieheen, ja mulla ei ole mitään sanomista, koska firmalla lukee tämmöinen teksti heidän tiedoissa. Että näin. No ei se ei minun haittaa. Paska mikä paska koko firma, niin mulla on aivan sama, että mä en ole siellä enää töissä. Mutta se jotenkin kulminoi, tässä on viime aikoina ollut vaikka mitä säätöä, että mä oon ootellut lopputiliä nyt 10 päivää piti kestää. Nyt on mennyt yli kuukausi, enkä ole saanut lopputiliä, enkä ole saanut selitystä asialle. Ja me vähän veikkaat se nyt siitä, sitten ampui mulle epilepsiakohtauksen, kun ei tuntu, että mikään asia ei mene putkeen. Mut nyt minä voin toisaalta ihan hyvin taas, ei mitään ongelmaa. Ja mulla viime syksynä ajettiin se epilepsialääkitys entinen pois kokonaan. Ja se otettiin uudelleen nyt samaa lääkekäyttöön, paitsi lyhytvaikutteisena versiona, eikä pitkävaikutteisena, niin kuin silloin aikaisemmin oli. Ja tälleen, niin se siitä on tässä kämpillä. Monet on kysellyt kommenteissa, että missä olet, minne olet hävinnyt. En ole hävinnyt mihinkään, en ole yksinkertaisesti tuon työn takia ja kaiken muun hössötyksen takia tässä kerennyt niin kuin oikeasti tehdä mitään filmiä tai mitään. Jo autoista on tullut paljon kyselyä, ootko autoja mitä. Niin Volkkarille en ole tehnyt yhtään mitään vielä. Se on tarkoitus aloittaa tässä kohta puoliin. Ja Mazda. Mazda seisoo tuossa. Siinä on edelleen vaihelaatikkovika. Sillä pystyy käymään kylällä, mutta siinä ei toimi kolmonen ja nelonen ollenkaan. Elikkä siinä on automaattilaatikko. Kolmosen ja nelosen kytkin on kaput, se on lopussa. Siellä on 3 erillistä kytkintä. Siellä on liikkeelle lähtökytkin, eli jolla toimii pakki ja eteenpäin. Sitten siellä on 1:llä ja 2:llä oma kytkin ja sitten siellä on 3:llä ja 4:llä oma kytkin. Kaikki muu toimii paitsi 3 ja 4. Se on tarkoitus ottaa. Se on hyvin yksinkertainen homma laittaa. Siinä on vaan semmonen ongelma, että minä tilasin siihen kytkinlevyt Kiinasta, koska ne oli halvimmat siellä. Mistään Eurooppa-firmasta ei löydy tähän kytkinlevyjä. Niin ne tuli todella nopeasti Suomeen, mutta ne on ollut nyt tullissa melkein 3 kuukautta. Melkein 3 kuukautta olen lainaillut autoja tuttavilta ja vanhemmilta ja tälle, että on päässyt liikkeelle. Ja en tiedä, mikä on se, niin kuin se homman nimi. Me on soittanut tulliin 3 kertaa, kysynyt, että mikä on homman nimi. Niin mulle on sanottu vaan, että ei voida kertoa, miksi ne on siellä, mutta voidaan sanoa, että ne on siellä tullissa.
Ja kaikki tullimaksut ynnä muut maksoin silloin jo heti tilatessa, niin ei pitäisi olla ongelmaa siinä. En tiedä, mikä on se homman nimi. No, pyörä on toiminut ok. Pyörällä on nyt ajanut ties kuinka paljon. Se on edelleen suoraputkinen. Niin kuin aikaisemminkin on varmaan näyttänyt, en ole ihan varma. Ja me on nyt 3 vuotta ajanut suoralla putkella. Niin kuin näette, siellä ei ole minkään sortin vaimeninta. Ja mulle ei koskaan sanottu mitään. Ainut, mitä mulle on poliisi sanonut kerran, on se, että aika räyheet äänet, mutta en ole saanut sakkoja, en mitään, ei ole käsketty laittamaan. Pyörässä on samat valot edelleen, kuin mitä joskus laitoin. On tuo V-Lightin paneeli, sitten on noi side-shooterit ja tälleen. Ja noi vähän rouheammat renkaat silloin vaihoin. Heidän on K60-set. Tää pääsee vähän paremmin tuolla menemään. Ei vetele ihan joka suuntaan. Mut se on pelannut tosi hyvin. Vastavaihoin siihen öljyt ja ilmansuodattimen ja tämmöset, ja se on toiminut ihan ok. Piha on vähän mitä on vielä, että täällä on niin paljon tavaraa, mitä pitäisi viedä romukasoille. No, painepesurin kaivelin jo tuolta, ja sit mulla on toi vaahotin. Se on hirveästi romu, mitä on lähdössä romukasalle. Ja ne vaan tuli mukana silloin, kun muutin tähän, niin tosi nopeasti. Tuolta entisen asukin jättämiä romuja, niin nämä penkit, kaikki, tää pöytä. Mutta tässä pöydässä ei ollut kansilautoja, tai ei kantaa ollenkaan. Nämä oli kaikki tuolla metässä. Niin löydettiin tuolta lautoja ja laitettiin tuohon, ja se on nyt hyvä. Ehkä joskus hion sen ja vähän pyöristelen etää, koska se on aika rouhe. Niin saisi olla ehkä vähän semmonen. Mutta kyllä siinä grillieväät syö. Ulkorakennukset on siinä, traktori on siellä, vasta ajoin eilen nurmikon. Ja täälläkin on erinäistä. Ruohonleikkureita on 2, mitkä pitäisi laittaa. On vaikka minkä sortin projekti, traktori on. Täältä ajoin kaikki nurmikot eilen. Että muuten traktorista pitäisi ottaa ketjut pois. Nää kaikki valmiiksi ajetut pöllit pitäisi viedä liiterin, ne on kuivia kaikki. Tuossa on pitkää, mitkä pitäisi sahata, pukki. Sitten on noita metästä tuotuja. Tässä on lähimähtä, on ihan täynnä noita, siis tuommoista ihan hyvää puutavaraa, mistä saa tehty. Entinen omistaja jätti tämmösen venneenkin tänne. Mikä on muuten ihan ehjä, mutta siitä puuttuu sivu toi se, miksikä sitä nyt sanotaan, se puuttuu, ja sit puuttuu airojen noi niin jutut, ja on siinä muutenkin vähän lasi kuinka se hiposteltavaa tälleen. Tossa on toi linko, minkä ostin kesällä viime syksynä, tai olihan se jo talave. Ja linko maksoi 3 hunttia. Se on pikkusen epäkesko tuolta, että se pitäisi toi akseli ottaa pois ja tasapainottaa. Tää maksoi 300 tää itse linko, mutta tää akseli, väliakseli kytkimellä, niin kuin siinä on, ihan sen takia, että jos se leikkaa kiinni johonkin toi linko, niin tää pelkkä akseli oli yli 300, se oli kuin 320 tai jotain. Sitten mulla on muitakin ongelmia tämän kanssa. Ne on vähän rengas revenny. 209 € kappale olisi kumit, takakumit. Ja etukumit nyt on perus 16 tuumaset, jotkut random kumit. Ne pitäisi kans vaihtaa. Sitten tässä on kaikkea pientä hiposteltavaa.
Eli tässä on Fiatin 3,7 litranen niin kuin teollisuusmoottori. Kolmosnuhvihan se muuten on. Ja se on toiminut tosi hyvin kyllä se, mitä sillä on ajettu. Ainut, että tässä ei ole minkään näköisiä varoitusvaloja, ei mitään. Täällä, siis siellä ei oikein, siis siellä on volttimittari, siellä ei ole mitään muuta. Siellä ei ole öljynpaineen merkkivaloa, ei mitään. Tuolla on joku anturi. Tarkoitus olisi siis laittaa kierroslukumittari, öljynpainemittari, vedenlämpömittari ja volttimittari. Ja sinnepä ne saapi ollakin. Ja tietysti varoitusvalot ja tälleen. No muutahan siinä ei siinä. Se saattaa olla, että se jossain vaiheessa muuttuu turpoksi. Katsotaan. Ja täällä on edelleen katolla nämä LED-valot, mitkä laitoin silloin talvella. Ne toimi tosi hyvin. Tosi hyvin sen, mitä tarvitti silloin talvella. Ei siinä mitään. Mun täällä niin, mun pitäisi oikeasti romukuorma kasata ja vie kaikkea turhaa pois. Tuossa liiteriin pitäisi noita puita kantaa, sauna. Täällä on niinku pikkusen kaikkea tekemistä. Kaikki nämä kuivat puut pitäisi viedä tuonne säilöön. Tässä on sauna, roskis. Semmonen pukkari. Vanhalli ton superwoofer. Tuo, itse asiassa taisin tehdä videonkin tuosta joskus aikanaan tuosta mankasta ja se edelleen toimii hyvin. Mutta täällä on vielä tekemistä. Esimerkiksi meillä on 2 kertaa nyt lautteet romahtanut. Kerran nämä lautteet oli ensin tuoli tuolla yllällä ja tuo tuolla allalla. Veljen kanssa tultiin sanomaan, niin tuo rusahti. No, siinä oli muutenkin tuommoinen ihme valmistusvirhe. Ja vaihdettiin ne toisinpäin. Isän ja veljen kanssa sanottiin sitten kerran, niin sitten rusahti tuo toinenkin. Mutta sinne mennyt taakse tein semmoiset tuet, että se nyt kestää sen verran. Tää on tää kiuos vähän huono siitä, että tää lämmittää veden tosi hitaasti. Siis silloin kun pääsee saunaan, on 80. Ja vaikka siinä saunus puoli tuntia, 45 minuuttia, niin tää ei lämpee tuo vesi tarpeeksi. Siinä on vähän ongelmaa. En tiedä, mitä sille vielä tekis. Täällä on valoja ja täällä on vaikka mitä. Tääkin pitäis, toi hyllykkö pitäis purkaa pois ja tehdä koko pitkä penkki. Sitten mulla olisi myynnissä noita halkolaatikoita, tommosia on ainakin 2, noita isoja, 1 pieni. Niin ne joutuis pois, koska mä joka tapauksessa kannan puut näihin, niin mulla ei ole mitään käyttöä noille. Ja mitäs muutamia osasin sanoa? No, isä oli sitä mieltä, että tehdään tänne toi erillinen, jos tulee isompi porukka sanomaan, niin erillinen vesipata tähän. Että valetaan tähän pohja, se toi tänne jo tarvikkeita. Niin näistä ilmeisesti nyt sitten valetaan vesipata johonkin tähän. Että saadaan isommalle porukalle sit vettä, kuumaa vettä. Mulle ihan ok. Tässä on semmonen brokkis menossa. Mä olin äsken rupeamassa tohon vanhaan kukkapenkkiin tekemään. Mulla on siemeniä ja kaikkea tossa. Että mä laitan siihen kasvamaan nytten kukkia, kun siinä ei näköjään kasvanut mitään. Mutta mulla on ollut pieni sokerimurhaisongelma tuolla. Niin mä päätin kantoa vähän kokeilla tossa. Ja mä tajusin, että toi on aivan täynnä mauriaisia, sokerimurhaisia. Ja mä päätin kokeilla tämmöstä lähestymistapaa, että mä ajoin sahalla siihen, moottorisahalla, niin kuin jätkänkynttilä tyyliin ristikot
ja pistin siihen vähän tulta ympärille, että saisin sen pois. No en välttämättä kokonaan pois, mutta ainakin niin kuin vähäsen siitä niin kuin jotakin irti. Ja tälle ja tohon tosiaan kukkapenkki sitten. Täällä on näitä kantoja vaikka kuinka paljon. Täällä on siis oikeasti aivan helvetisti kantoja. Mun oli tarkoitus tehdä tänne saunan kautta ulkorakennuksen taakse pelto, mihin mä olisin laittanut perunaa, kaikkea semmoista, you know. Niin tää on siis niin täynnään, nää puut nyt ei mitään, mutta siis täällä on niin paljon kantoja täällä alla, että tänne ei pysty tekemään yhtään mitään. Niin se on vähän ongelma siinä. Sitten on tätä rautarommua, mitä pitäisi viedä pois, mitä entiseltä omistajalta jäi. Hän on kaatunut, niin hän ei voi sanoa oikein mitään mihinkään. Tässä on kaupungin sähkö, kaupungin vesi ja viemäröinti, joten mietin sitä, että se on aika kallista se vesi. Mutta täällä on onneksi suoraan tuolla on tämän, se on tuolla ihan tontin rajalla, on tuolla kaukana on oma kaivo, jossa näyttäisi olevan ihan puhasta vettä. Siitä pitää laittaa testi. Jos joku tietää, miten se tehdään, koska minä en tiedä. Miten pitää ottaa vesitesti ja minne se pitää lähettää, että tietää, että onko se juomakelpoista? Koska mulla ei, minä en ymmärrä ja minä en oikein Googlestakaan löytänyt mitään. Eli miten tehdään vanhasta kaivosta vesitesti ja minne se pitää lähettää? Niin tietää, koska eihän se haittaa. Mä voin käyttää sitä painepesurivetenä ja pesuvetenä saunassa ja suihkussa. Mutta pystyykö sitä juomaan? Se minun kiinnostaa, koska minä juon vettä saunassakin aika paljon. Niin ei tarvitsisi kikkailla sen kanssa. Tässä on tämmönen pikkutalli. Mulla oli moottoripyörä tässä talven. Mutta tää on niin pieni, että minun pärrä sopii tänne justeus nurkasta nurkkaan talveksi. Nuo ei ole minun pyörästä nuo. Mutta tää olisi tarkoitus niin kun jättää tämmöiseksi. Ja tähän tulee tänne tulee sitten kaikki puutarha tarvikkeet, ruohonleikkurit jne. semmoset, koska pärrä ei tänne sovi. Tosissaan. Sepäs on ilkeen kuulunen. Ja tähän viereen tulee sitten semmonen katos isompi, mihin tulee sitten moottoripyörälle paikka. Ja jonnekin tänne olisi tarkoitus vallaa pohja semmoselle niin kuin autokatokselle, pressukatokselle, johon tulee sitten myös tuo öljymonttu valettaan siihen sammaan, että saadaan jonkunnäköinen katos. Niin kuin missä voin laittaa autoja ja niin kuin näitä vehkeitä. Mä yritän nyt oikeasti ottaa niitä videoita näistä vehkeistä enemmän. Mulla ei edelleenkään ole minkään sortin mulla ei minkään sortin tripodeja, mulla ei mitään semmosia. Mulla oli joskus, mä oon hävittänyt ne kaikki jonnekin. Mun pitäisi saada tripodi, mahdollisesti puhelinteline tripodiin. Ja sitten pitäisi saada kaikennäköistä pientä siihen, että saisi järkevästi nämä niin kuin kuvattua. Tai sitten mahdollisesti mä yritän saada jonkun kaverin innostumaan, joka haluaisi tulla kuvaamaan, koska se olisi niin paljon helpompaa, kun joku kaveri oikeasti kuvaisi. Pääsis lähelle suoraan siihen, mitä mä haluan kuvata ja niin edespäin. Mut semmonen juttu ja täällä on
entisen omistajan jäämistä. Täällä on tuolla vaikka minkä näköisiä kasvatus, siis kukkalaatikoita ja semmosia, mihin voi istuttaa sit kaikkea juttuja ja silleen. Tämä olisi tarkoitus maalata kesän aikana. Sitten kun uudet renkaat on, niin vanteet maalattu valakkeeksi. Lokarit teen uusiksi erilaiset. Linko maalauttuu, koko raktori maalauttuu ja niin edespäin. Ja siihen tehdään ne sähköt uusiksi ynnä muut. Sitten tekniikaltahan tämä on muuten hyvä ja tälleen, mutta laturi on ainut heikko lenkki tässä. Tää on 45 ampeerinen, mikähän ihme lieneenkä, hihna on aika löysällä, vähän löysällä. Mutta 45 ampeerinen laturi, ja se lähtee lattaamaan vasta kun sillä antaa ihan hulluna kiekkoa, niin tähän tulee 120 possi, jossa on se 2V-liitin, että saapi sen kierrosukumittarin sitten toimimaan siinä. Pakoputkista tulee uusi, mutta sitä en tiedä vielä tuleeko sen se turbo. Naapurikylän liikkeessä tekisivät turbolle pakosarjan. Olikohan 175 euroa. Pitäisi viedä vakiopakosarja malliksi. Ja sitten se ahdin, minkä sä haluat sinne. Ja ahdinhan minulla olisi, kun vaan haluaisi laittaa, eli karretin tämmönen T03, T04 hybridi, muuttuva siipinen, täysin ehjä hyrrä. Ja siinä olisi varmasti ihan tarpeeksi paukkuu tuohon. Sitten oli myös mielessä, että välijäähy tulisi tänne. Tänne sopisi hyvästikin tänne väliin vielä välijäähy. Syyläri vaihtuu uuteen. Tämä on vääntynyt täältä, niin sinne sopii kyllä välijäähy. Putket joutuu vetämään jostakin täältä läpi. Mutta kuitenkin sitten tämä vakio hihnalla pyörivää. Puhalin lähtee pois ja sähköflekti tilalle ja sit pitäisi poistaa kaikki nämä nuffetin alkuperäiset reijät, hitsata pellit niihin tilalle ja silotella tämä muutenkin nätiksi. Ei siitä ole tarkoitus perfektoa saada, mutta nätti. Tämäkin on hävinnyt tämä tuonne ritille, niin nämä otetaan kokonaan pois ja tehdään uudet. Semmoista pientä ja tietysti kopista tulee lämmin. Siihen tulee kaikki noin veettään umpeen noin systeemit. Polttoaine tankin korkki vaihtuu tuosta suoraan tuossa alla on, niin vaihtuu jonnekin järkevämmälle paikalle, että tämä saadaan umpeen tästä, niin se on paljon parempi silleen. Mutta näille jatketaan, ilmoitellaan ja mulla on tosiaan kaikki ihan ok, ei mitään hätää. Nyt ollaan vaan sitten ansionsidonnaisella jonkun aikaa ja on tähän mennessä on nyt kuukauden aikana laittanut 5 työhakemusta. Yhteenkään ei ole vastattu vielä. Mutta siis ihan semmoisia paikkoja, mihin olisi ihan mahdollisuuksia. Näin. Ei mulla sen kummosempia. Ilmoitellaan ja pidetään lippu korkealla. Morjens.